Kello tuli 9, eli voidaan lähteä liikkeelle tänä aamun webinaarin kanssa. Tänään meillä on siis tosiaan muutoshankkeen onnistuneen läpimenon varmistaminen on webinaarin aiheena. Ja tällä muutosmatkalla kartan lukijoina on Lähi-Tapiolasta Esa Keränen ja Vaasan yliopistosta professori Riitta Viitala. Ja tämmöiseen aiheeseen keksittiin, tai Esan kanssa kun juteltiin Esan tämän hetken tehtävistä ja myös vähän opiskeluun tai koulutukseen liittyvistä asioista, niin päädyttiin tämmöiseen. Esa kertoo tarkemmin vielä vähän taustoja tuosta aiheen valinnasta. Hetken kuluttua päästetään aamun varsinaiset asiantuntijat, eli Esa ja Riitta valteille, ja lopetan tämän esityksen ja on täältä, niin Esa saa ottaa estraadin. No niin, kiitoksia. Otetaan täältä. Eli tervetuloa. Kiitos, kiitos. Otetaan täältä vähän ruudunjako esille. Niin näkyykö nyt sinne? Mä laitan tuosta vielä tuon esitysmuodin päälle, niin katsotaan mitä se sanoo. Joo, hyvin näkyy. Jes, loistavaa. Nyt tosiaan mulla on tää kaksi näyttöä tässä. Mulla on esitystila, että jos tulee kysymyksiä tai muuta, niin hihkaskaa. Mä en nyt näe tuota kameraa tuossa enkä muuta, niin huudelkaa, jos on sitten jotain. Mutta tänään tosiaan niin juteltiin tuossa vähän Joksin kanssa aikaisemmin, niin Lähi-Tapiolassa tosiaan niin toimin projektitoimiston vetovastuutehtävissä ja tosiaan nyt sitten paljon on tehty erilaista kehittämistä. Ja tänään ajateltiin kertoa teille vähän muutosjohtamisesta, vähän siitä, että mihin sitä tarvitaan ja miksi siihen kannattaa panostaa, mitä tutkimus näyttää sen osalta tällä hetkellä. Ja sitten se, mikä kiinnostaa, itse on tämmöinen vähän systeeminen ajattelija ja kiinnostaa tämmöiset työsysteemit, niin käydään läpi vähän, että mitä se tarkoittaa tämmöisen niin kuin menetelmien näkökulmasta. Ja sitten vähän tämmöistä ihan käytännön asiaa, eli minkälaisia muutoksen vaiheita ja mistä kannattaa lähteä liikkeelle ja mitä asioita kannattaa sitten huomioida omassa muutosmatkassa. Ja sitten meillä on täällä tänään Riitta kertomassa sitten tämmöisen case-kuvauksen yhdestä muutosmatkasta, eli saadaan sitten vähän lihaa luiden ympärille ja katsotaan vähän, että miten tämmöiset muutokset on sitten käytännössä jalkautunut. Tämmöisestä aiheesta haluttaisiin tänään puhua ja sitten ihan lyhyt esittely tuossa itsestäni ja Riitta voi kohta sitten lausua jotain itsestään, mutta tosiaan niin toimin tällä hetkellä tämmöisen hanketoimistopalvelutiimin vetäjänä meillä Lähi-Tapiola palvelut Oyssä ja tosiaan niin vastuualueella on tietysti tämä ketterän kehityksen portfoliohallinnan ja hankkeiden hallinnan mallien kehittäminen ja tietysti hankkeiden tukeminen, eli me hengitetään niitä hankkeita ja halutaan, että ne menestyy, niin niitä sitten tuetaan ja kehitetään toimintaa sen ympärille. Itsellä on tosiaan niin pitkä tausta eri organisaatiossa, pitkä julkishallinnon tausta nyt sitten vaihteeksi taas yksityispuolella, niin projektien kehittämisen parissa oikeastaan koko työura tullut tehtyä, eli ihan siellä projektipäällikkötehtävistä projektin jäsenenä mennyt tämmöiseen niin projektihallinnan, projektimenetelmän kehittämiseen. Sitten tuossa 2010 vuonna tuli oikeastaan nämä ketterät menetelmät otettua haltuun tiimitason ketteryydestä. Sitten on menty tämmöisen portfoliotason ketteryyteen, eli isojen kokonaisuuksien ketteryyden kehittämistä. Ja sen jälkeen on sitten viimeiset 5-7 vuotta tehty tämmöistä palvelujohtamisen, vähän tämmöistä business agility kehittämistä ja isojen kokonaisuuksien kehittämistä ja nyt sitten on muutosvalmennukseen ja muutosjohtamiseen liittyvää sitten näkökulmaa otettu esille. Ja tosiaan niin hyvin, hyvin monipuolinen tausta ja tietysti korostunut ehkä tämä niin kuin IT-kehittäminen ja tietysti digitaalisten palveluiden kehittäminen siellä taustalla, mutta että tämmöinen tausta itselle. Ja sitten tosiaan niin meillä on Riitta Viitala, joka on tehnyt paljon parikymmentä vuotta yhteistyötä Lähi-Tapiolan kanssa, niin haluatko Riitta itse esittäytyä tarkemmin? Riitta, sulla on vielä mikrofoni kiinni. Joo, jos sillä suu käy, mutta ei kuulu. Anteeksi. Tosiaan, vaikka parikymmentä vuotta kuulostaa pitkältä ajalta Lähi-Tapiolan kanssa yhteistyötä, niin pahempaa on vielä joutua sanomaan, että minulla on 40 vuotta takana aikaa, jolloin olen ollut tekemässä erilaisissa organisaatioissa muutoksia ja ollut fasilitoimassa, auttamassa muita tekemään muutoksia ja sitten siitä ison osan tietysti tutkimassa muutoksia. Ja jäin tosiaan vuodenvaihteessa eläkkeelle, mutta jatkan tuossa vuoden pari vielä Vaasan yliopiston kanssa
emeritussopimuksella yhteistyötä, niin siksi mun organisaatioksi on merkitty edelleenkin Vaasan yliopisto. Kiitoksia. Sitten meillä olisi teillä tämmöinen kysely. Mä otan tuosta hetkeksi vähän jakoa pienemmäksi. Mä laitan tuommoista linkkiä tuohon chattiin. Niin on tämmöinen pieni Teams-kysely tehty kaikille. Voitte käydä sen täyttämässä ja sitten esityksen lopuksi voitaisiin sitten katsoa vähän niitä ja vastauksia. Eli siellä vähän kysytään teidän valmiuksia tähän muutosjohtamiseen, että onko siellä jotain aiheita, mikä on hyvin, hyvin hallussa ja joku, mikä vaatisi vähän uutta näkökulmaa ja kehittämistä. Ja katsotaan vähän, mitä se näyttää sitten porukan niin kuin näkökulmasta, niin käytetään täyttämässä. Ja sitten sen lisäksi, kun kerroin tuossa joksikin alusta, niin siellä sitten kysytään myös sit yhteystietoja. Eli jos haluatte sitten kuulla lisää tämmöistä muutosjohtamisen aiheesta, niin voitte jättää sitten meidän yhteistyökumppanille HY Plusalle myös sit yhteystietoja tai sitten lähettää mulle sitten suoraan. Voidaan sitten sopia vaikka tarkempiin läpikäyntejä, jos aihe kiinnostaa tarkemmin. Mutta täyttäkää niitä, mä laitan tuosta taas esitystilan päälle, niin jatketaan. Ja katsotaan tosiaan sitten niin lopuksi vielä sitten näitä tuloksia. No sitten, lähdetäänpä itse aiheeseen. Eli miksi muutosjohtamista tarvitaan ja miksi siihen kannattaa panostaa? Ja tämä on nyt semmoinen aihe, minkä kanssa on itse kipuillut. Ja monessa organisaatiossa, missä itsekin ollut monessa organisaatiossa, niin on linjajohtamisen mallia, on projektijohtamis, hankehallintamallia. Ja sitten on vielä ketteriä tiimejä, on ketterä kehittämisen mallia ja kaikkea muuta. Ja sitten se yleensä se kysymys, että eikö meillä ole jo riittävästi näitä menetelmiä, aiheita, malleja, että eikö se riitä? No, jos lähdetään nyt heti sitten tämmöisen vähän niin kuin provokatiivisesti kertoa asia, niin ei se oikeastaan riitä, eli se perusidea siinä, että muutoksia niitä asioita tehdään koko ajan jatkuvasti. Eli nykyään muutos on oikeastaan jatkuvaa, se ei ole semmoista, että pitäisi erityisesti tunnistaa tarpeita ja tämän tyyppistä, vaan koko ajan tapahtuu erilaisia muutoksia, tulee joko ulkopuolisia uhkia asioita, mihin pitää reagoida, tai sitten liiketoimintaan tai muuhun näkökulmaan liittyviä asioita. Että koko ajan jossain paikassa tapahtuu jotakin. Ja käytännössä tämä muutosjohtaminen on sitten tämmöinen tapa, miten me voidaan niin kuin systematisoida se muutos organisaatio- ja yksilötasolla. Ja se perusidea tässä, että vaikka meillä on niitä rakenteita organisaatiossa, meillä on linjajohtamista, meillä on projektijohtamismallia, meillä on ketteriä tiimejä, ketteriä malleja ja kaikkea muuta, niin se perushaaste tulee oikeastaan siinä, että meidän pitäisi saada tämä koko kokonaisuus rokkaamaan yhteen. Eli se, että miten me kehitetään, jos me kehitetään niitä vaikka digitaalisia palveluita, tämän tyyppisiä asioita, niin miten me saadaan se jalkautettua sitten sinne loppukäyttäjälle, miten me saadaan sieltä se asiakasarvo ulos, ja miten me saadaan muutettua se vaikka uuden, että jos me muutetaan tiskiasiointipalvelu digitaaliseen kanavaan, niin miten me saadaan muutettua se virkailijan tai asiakaspalvelujen työ sitten vastaamaan sitä digitaalisen palvelukanavan työtä. Eli miten me saadaan se muutos viety läpi niin, että ne prosessit, rakenteet, järjestelmät toimivat osana sitä arjen työtä. Ja monesti näissä on sitten se, että kun meillä on sitä linjaa, meillä on projektia, meillä on hankehallintaa, meillä on ketteriä tiimiä, niin jokaisessa tämmöisessä niin kuin nivelvaiheessa tai aiheessa, niin mun näkökulman mukaan, niin jokaisessa niissä kohdassa tulee konflikteja, tai sitten niin, että tietyn vaikka linjan vastuut, projektin vastuut tai ketterien tiimien vastuut, ne loppuu tiettyyn kohtaan, jolloin tavallaan se kehitys tai muutoksen läpivienti jää vähän sitten tyhjän päälle. Ja tämä on sitten semmoinen, että tähän tarvitaan sitten semmoista systematiikkaa ja tämä muutosjohtaminen on sitten yksi tapa niin kuin tukea sitä kehittämistä niin, että me saadaan se muutos vietyä osaksi arkeen. No mitä sitten tutkimus tai selvitykset näyttää tästä, eli tosiaan jos haluatte netistä googlettaa, niin löytyy tämmöinen hyvä tämmöinen Proskin ylläpitämä Best Practices in Change Management, joka on vuosittain tehty hyvin laajalla, niin kysely tuhansille organisaatioille, niin sieltä löytyi hyvää tietoa ja sitten tosiaan niin viime vuoden aikana oli tämmöinen kuin EasyFlow Oyn tekemä kysely suomalaisille yrityspäätteille. Eli miltä se muutosjohtamisen tilanne näyttää ja siihen kannattaa tutustua. Mutta tässä on oikeastaan nyt kiteytetty näitä havaintoja. Eli Suomessa 4/5 muutosprojekteista ei yllä 75% projekteille asetetusta tavoitteista, mikä tarkoittaa siis sitä, että se on aika vähän. Ja organisaatiossa tapahtuu koko ajan liikaa muutoksia, tarkoittaa siis sitä, että on muutoskylläisiä. Yhtäaikaisia muutoksia tapahtuu niin paljon, että niitä ei saa jalkautettua osaksi toimintaa.
muutosjohtamisen systematiikka puuttuu, on erilaisia tapoja asioita, mutta sieltä puuttuu niin kuin tapa se, että miten me viedään niin kuin kokonaisvaltaisesti läpi sitä muutosta. Ja sitten vielä niin, että ylimmällä johdolla on epärealistinen kuva sit muutosjohtamisen toteutumisesta, eli niiden on ehkä havaintoa tai tukea sit siihen käytännön tukemiseen, eli miten me viedään läpi sitten aidosti näitä muutokset niin, että ne muuttaa aidosti sitä toimintaa. Ja sitten suurin osa näistä muutoshankkeista on koskenut prosesseja, strategiaa, ulkoista ja ympäristöä johtuvia muutoksia, IT-muutoksia ja sitten tosiaan näiden selvitysten mukaan erityisesti sitten organisaation rakenteita koskevat muutokset on erityisen hankalia. No sitten vielä toinen puoli, mikä oli erityisesti tässä Proskin materiaalissa, niin heillä on sitten tämmöinen niin kuin tutkimukseen perustuvat suositukset, että mihin kannattaa sitten panostaa ja nämä aiheet on nyt sittenkin esityksen aiheena. Eli oikeastaan ykkösenä on sitten havaittu näiden selvitysten perusteella, että se johdon rooli muutoshankkeen aktiivisena sponsorina pitää olla näkyvä. Ja käytännössä näiden selvitysten mukaan, niin että ne organisaatiot, missä ei ole tämän tyyppistä tukea tai aktiivista toimijaa, niin tavoitteet saavutti vain 27%, ja ne taas, missä sitten johto aidosti draivasi sitä muutosta, niin onnistumisen todennäköisyys oli 79%, eli todella merkittävä jopa niin kuin ihan tämän niin kuin selvityksen mukaisesti. Ja myös oman kokemuksen mukaan, että jos se johto ei niin kuin hengitä, ei puheessa käy sitä isoa muutosta läpi tai ei aidosti draivaa sitä, niin kyllä sitä on hyvin hankala tehdä niin kuin alhaalta ylöspäin sitä muutosta. Eli ihan mikä se muutoshanke on, iso tai pieni, niin kyllä se vaatii sen johdon tuen ja sitten se, että siihen on sitoutunut. No sitten toinen, mikä tuli jo tuossa vähän edellisessä kalvossa, on se, että muutosjohtamisen viitekehystä pitäisi systemaattisesti soveltaa. Ja tämä tarkoittaa sitä, eli niin kuin tuossa puhuttiin jo aikaisemmin, eli meillä on erilaisia malleja, meillä on hankehallintamalli, meillä on ketterimalleja, meillä on kaikkea muuta, mutta se, että me saadaan niiden yli johdettua sitä toimintaa ja muutosta, niin se tarvitsee sitä muutosjohtamista. Ja käytännössä tässä on myös sit selvitysten mukaan, eli noin 60% pääsi hyvälle tasolle näissä tehokkuudessa, kun taas sitten vain 26% saavutti tavoitteet sit sillä tasolla, että jos ei ollut tämmöistä niin systeemistä tapaa niin kuin hahmottaa sitä muutosta. No sitten keskeistä on tietysti loppukäyttäjän, eli niihin, joihin muutos niitä vaikuttaa niin kuin osallistaminen, ja tämä on omien kokemusten mukaan, mä oon tosi monta kertaa tämän havainnut, eli jos sitä loppukäyttäjää, asiakasta tai sitten sitä loppuvirkailijaa tai asiakaspalvelijaa ei oteta siihen mukaan, niin sitten ihmetellään, kun tehdään hienoja digipalveluita, hienoja featureita tai tämän tyyppisiä asioita. Että jos se virkailija osaa niitä käyttää, niin siitä on hyötyä, että asiakas ei ymmärrä sitä, mitä sillä tehdään, niin eipä sillä saada sitten investoinnilla sitten arvoa tuotettua. Ja käytännössä sitten se voi mennä sitä kautta sitten pieleen. No sitten, jatkuva ja avoin viestintä ihan keskiössä. Ja oikeastaan nykyaikainen tämmöinen muutosjohtamisen ehkä filosofia lähtee siitä, että viestintä on yhtä kuin muutosjohtamista. Eli ennen vanhaan ehkä puhuttiin, että viestintä on vain yksi osa teidän viestintäsuunnitelmaa ja tämän tyyppinen, mutta kyllä se nykyään on se, että se pitää olla niin kuin jatkuvaa, avointa ja tämän tyyppistä. Eli se on ihan keskeisessä roolissa niin kuin nykyaikaisessa muutosjohtamisessa. No sitten edelleen. Muutoksia tehdään hanketyyppisesti, kerron kohta siitä vielä tarkemmin, mutta käytännössä niin, että pitää hankehallinnan ja kehitysmenetelmiä, eli puhuttiin niistä vaikka ketterästä, sitten hankkeen isojen kokonaisuuksien johtamisesta, niin ne pitää yhdistää siihen muutoshallinnan viitekehykseen, eli niiden pitää yksi sama. Ja käytännössä niin, että jos projektissa tai hankkeessa keskitytään vain sen projektin tekniseen läpivientiin, niin tyypillisesti siinä sitä epäonnistutaan, eli se vaatii sitten ympärille se niiden muutoksen johtamisen, ja muutoksen johtaminen on ihmisten johtamista, ihmisten käyttäytymisen muuttamista ja tämän tyyppistä. Eli jos se unohtuu siltä, niin todennäköisesti menee pieleen. No sitten tämän selvityksen mukaan niin muutoksista vastaavien resurssointi on hyvin avainasemassa, eli pitäisi olla myös dedikoituja resursseja, sitten, jotka vastaa sen muutoksen jalkauttamisesta. Eli jos keskitytään vain tämmöisen teknisten asioiden ja muun kehittämiseen, niin tosiaan pieleen menee. Vaan käytännössä myös se, että joka henkilöt, jotka on niin kuin dedikoituja, jotka toimii näiden nivelvaiheiden yli, pystyy viemään läpi aidosti sitä muutosta, jalkauttaa sitä toimintaa sinne organisaatioon ja muuten, niin tämän tyyppisiä pitäisi resurssoida lisää. Ja sitten toki niin, että pitää olla yhteistyö ja tuki sovittuna sitten muutokseen osallistuville, eli pitää olla yhteistyömallit sovittuna ja sitten tuen kautta myös koulutusta ja tämän tyyppistä tarjota koko ajan sen muutoshankkeen ajan. No sitten.
Menetelmiä, no niitä riittää. Eli viime kädessä muutoksessa on kyse ihmisistä. Ihmiset muodostaa tiimeä organisaatiota, eli käytännössä me tehdään sitä toimintaa, millä me halutaan sitä jalkauttaa. Ja sitten vaikka se viestintä ja vuorovaikutus on muutoksen keskiössä, niin me tarvitaan erilaisia työkaluja, toimintaa ja prosesseja. Eli se, että puhuttiin niistä malleista ja asioista, ne on keskiössä. Niin sen lisäksi meillä pitää olla tietysti teknisiä työkaluja ja niitä tukevia asioita, joka tuo sen työn läpinäkyväksi ja joka mahdollistaa sen työn tekemisen. Ja sitten tosiaan niin muutosjohtamisen tueksi on valtavasti erilaisia malleja ja teorioita. Ja näiden osalta omien selvitysten mukaan, niin ne aina heijastaa sitä sen hetkistä käsitystä organisaatiosta ihmisistä. Eli jos muistellaan vaikka, että mitä Kotter on sanonut, Kotterin 8 vaihetta, mikä opetetaan kaikissa korkeakoulussa, niin siellä pitää tehdä tämmöisen kiireellisyyden tai välttämättömyyden tunnistaminen, eli miksi me tehdään muutosta ja tyypillisesti sen tekee johto, ja johton pitää herättää se, ja sitten johto lähtee innoissaan sitten jalkauttaan sitten alaspäin sitä muutosta, ja sitten kun viestintä on yksi osa vaan sitä, niin sitten puhutaan tämmöistä muutosvastarinnan käsitteestä, mikä taas johtuu siitä, eli kun johto on keksinyt tarpeen muutokselle, ja lähtee jalkauttaa sitä muutosta organisaatiossa, ja sitten kun organisaatio tietysti asiantuntijat ja muut herää siihen, niin sitten rupeaa kyselemään, että miksi tätä tehdään, niin sitten näiden viitekehysten mukaan puhutaan, että se olisi niin kuin muutosvastarintaa, mutta näinhän se ei ole, vaan nykyään puhutaan enemmän semmoista, että pitää niin kuin voimauttaa tai ottaa enemmän mukaan ihmiset voimavaraksi sitten siihen muutokseen, eli oikeastaan käännetään se toisinpäin, eli puhutaan tämmöistä muutosmyötärinnasta ja tämän tyyppisistä asioista. Mutta tämä on niinku tärkeää, eli pitää aina tunnistaa se, että mihin maailmaan ne on tehty ne viitekehykset, ja sitten niin, että teidän pitää myös tunnistaa se oman organisaation toiminta, eli mikä on se teidän käyttötarkoitukseen parhaiten sopiva, mikä toimii teidän kulttuuriin. Ja tässä on sitten vähän nyt lueteltu, en aio näitä käydä sen tarkemmin läpi, mutta näitä löytyy paljon, ja näitä kannattaa lueskella läpi. Ja osa on semmoisia tosi teoreettisia ja osa on sitten semmoisia ihan vähän enemmänkin käytännön lähtöisiä, mutta tosi paljon löytyy. Ja sitten tuossa esimerkiksi tuon HI Plus koulutuksessa näitä vähän käydään läpi ja pystytään arvioimaan vähän tarkemmin läpi sitä, että mikä voisi olla sitten sopiva oman organisaation käyttöön. Ja tämä nyt ihan viitteellisesti näin, että näitä löytyy. No sitten, tietysti kun ollaan nyt PRY:n toiminnassa mukana, niin haluan puhua tästä tämmöistä hankeja. Ohjelmalähtöisestä muutosjohtamisesta ja otsikossa nyt ihan tarkoituksenmukaisesti käytetty sana hanke ja kautta ohjelma, eli Suomessahan me käytetään hankesanaa aika niin kuin yleisesti, eli se on oikeastaan vakiintunut termi, vaikka monesti sitten oikeastaan ne olisi käytännössä sitten ohjelmia tai tämmöisiä programmatason läpivientejä, mutta oikeastaan niin kuin mitä itse kokenut, niin suomalaisessa organisaatiokulttuurissa niin se hankesana siellä on ja pysyy, niin sen takia kannattaa nyt sitten tätä esitystä tulkita sen mukaan, että kun puhun hankkeesta, niin sillä voidaan tarkoittaa myös sitten ohjelmaa. Mutta se perusidea on se, että oikeastaan se projekti, tai että eikö projekti ole myös muutoshanke, niin ei ihan. Eli projekti on yleensä pienempi, ainutkertainen pyrkimys tehdä jotain tuotetta, palvelua, asiaa, ja sitten yleensä muutoshankkeella kuvataan taas sitä, että se on laajempi ja pitkäkestoisempi, eli se voi olla useita vuosia kestävä kokonaisuus, jossa tähdätään johonkin isoon muutokseen vaikka organisaatiotasolla. Ja sitten se voi sisältää näitä yksittäisiä projekteja, jotka pyrkii saavuttamaan joku tietyn osa-alue vaikka siitä muutoshankkeesta. Niin näiden ero kannattaa tietysti pitää aina mielessä. Ja sitten se vaatii aina sitten sen hallinnan soveltamista. Eli tarvitaan edelleen niitä projektihallinnan keittoja, mutta projektinhallinnan välineitä, asioita, ne on hyviä, mutta pitää myös ymmärtää laajemmin sitä asiaa sen muutosjohtamisen näkökulmasta. Ja tässä on nyt sitten oikeastaan sitä ehkä biifiä tähän asiaan liittyen, eli oikeastaan niin, että jos me halutaan sitten yhdistää tätä projektinhallintaa ja muutosjohtamisen näkökulmaa muutoshankkeeksi, niin käytännössä se tarkoittaa sitä, että meillä on se projektin tekninen kehittäminen mukana tässä, ja sen lisäksi me huomioidaan myös sitten kuin ihmisiin liittyvä muutosjohtaminen. Ja se tarkoittaa siis sitä, että sen avulla me pyritään parantamaan onnistumisen mahdollisuuksia ja niin, että ne tehdyt muutokset on kestäviä pitkällä aikavälillä. Ja sitten se, mikä tulee myös näissä selvityksissä ja tutkimuksissa, että jos me keskitytään vain sen projektin niin kuin tekniseen toteutukseen, niin se tarkoittaa sitä, että me ei saada sitä toimintaa jalkautettua, mikä tarkoittaa myös sitä, että me ei saada sitä investointiarvoa tai arvon tuottoa sieltä haettua
irti ja sitten ihmetellään, että miksei tehoja tule irti, kun toiminta ei ole jalkautunut, tai ne käyttää edelleen vanhoja välineitä, kun uudetkin on tarjolla. Ja tässä kuvassa nyt oikeastaan avattu vähän sitä, että meillä on niin kuin projektihallinnan tekninen näkökulma, mitä pitää huomioida, ja sitten on se ihmisten muutoksen näkökulma, ja tämä kuva taitaa olla tuossa Adkar-mallista, mikä on tietysti ihan erinomainen tämmöisen muutosjohtamisen viitekehys, niin pitää huomioida siihen liittyviä niin kuin ihmisten muutoksen johtamiseen liittyviä näkökulmia. No sitten, halusin vielä nostaa, kun itsellekin tärkeä on tämä ketterän kehittämisen malli, niin pari sanaa siitä, eli käytännössä monessa organisaatiossa sanotaan, että no meillä on ketterät tiimit, ja meillä on scrumit, ja meillä on kanbanit, ja meillä on jirat käytössä, ja tämän tyyppistä, niin tarvitaanko me edelleen muutoshanketta? Niin lyhyt vastaus on, että kyllä. Eli riippuen siitä organisaation ketteryyden tasosta, niin sanoisin, että suurimmassa osassa tarvitaan muutoshanketta. Eli idea olisi se, että me pystyttäisiin lähestymään tätä muutosprosessia tämmöisenä pieninä hallittavana palvoina, kehittämään sitä inkrementaalisesti. Ja se tarkoittaa siis sitä, että me pystyisimme tämmöisiä niin kuin paloina viemään niitä muutoksia läpi, niin sen organisaation pitäisi olla myös semmoinen joustava. Sen organisaatiokulttuurin pitää tukea sitä läpivientiä. Eli jos siellä on tämmöistä, että siellä puhutaan niin kuin linjajohtamisesta ja sitten puhutaan niistä, että meillä on ketterää siellä tiimeissä, niin käytännössä se ketterämalli konfliktoi aina sen linjajohtamisen ja kehitystiimien kanssa hyvin monesti ainakin. Ja se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi päätöksenteon pitää olla ketterää, jotta me voidaan nopeasti reagoida niihin muutoksiin tarvittaessa, muuttaa suuntaan ja niin edelleen. Eli jos te koette, että teidän organisaation ketterä, teillä on ketterä päätöksenteko, teillä on osallistavaa johtamista ja tämän tyyppistä, niin ehdottomasti kannattaa ketterästi pieninä inkrementaalisina paloina toteuttaa muutoshanketta. Ja sen lisäksi on myös ketterä muutosjohtamisen viitekehys, ja tämä yhdistää sitten tosiaan sen ketterän kehittämisen periaatteet myös sitten muutoksen hallintaan, ja toki jos tämän saa jalkautettua organisaatioon, niin tämä on ihan mahtava tapa toteuttaa muutoksia, ja ketterät organisaatiot tyypillisesti näin jopa toimiikin, eli jos teillä on sitten tämmöinen vahva linja, organisaatio ja tämän tyyppinen on osastoja, yksiköitä, johtoja, ties mitä, niin voi olla hyvin kaukana sitten tämän tyyppisestä muutoksen johtamisesta. Ja oikeastaan ne perusperiaatteet, mitkä liittyy tämmöiseen niin kuin ketterään muutosjohtamiseen, niin pitää olla niin kuin iteratiivista, pitää olla joustavuutta, johtajuuden pitää olla osallistavaa siellä ihan käytännössä. Asiakas- ja käyttäjäkeskeisyys pitää näkyä siellä suoraan, eli käytännössä me mitataan suoraan sitä asiakasarvon toteutumista. Me seurataan sen käyttäytymisen muutosta, sieltä tulee palautetta saman tien, me muutetaan suuntaa hyvin nopeasti, eli tämmöisiä nopeita syklejä, nopeita oppimista ja tämän tyyppistä, ja monesti sitten eri organisaatiossa, esimerkiksi sitten se linjaorganisaatio, tai vaikka, että riippuen, jos te katsotte, miten teidän organisaation budjetointi on tehty, jos teillä on vahvoja tämmöisiä vuosibudjettiajatteluja, tämän tyyppistä, että kiinnitetään asiat siihen, että se ei ole joustava se budjetointi, niin sehän vasta torpedoi jo tämän tyyppistä tekemistä, mutta voitte itse sitten pohtia, että mitä se näyttää teidän organisaatiossa. No sitten, ihan nopeasti vielä aika juoksee, niin kiritetään tahtia, tästä taitaa tulla jo hikitse kullekin. No oikeastaan, miten tämmöistä muutoksen niin kuin läpivientiä voidaan hahmottaa sitten helposti, tai mistä voitte lähteä liikkeelle, niin itse ajattelen niin, että siinä isolla tasolla me voitaisiin hahmottaa 4 tämmöistä iso kokonaisuutta, eli valmisteluvaihe on oikeastaan semmoinen, missä me katsotaan ennen sen varsinaista niin kuin muutoshankkeen perustamiseen liittyviä asioita. Siellä tehdään, niin kuin, sanotaanko tämmöistä alustavaa budjettiraamia, tämän tyyppistä, tutkitaan asioita. Avaan kohta sitä vähän tarkemmin. Suunnitteluvaihe sitten semmoinen, jossa suunnitellaan jo käytännössä, miten me viedään se käytännössä läpi, minkälaisia resursseja tarvitaan, tämän tyyppistä. Toimeenpanovaiheessa, missä me käytännössä toteutetaan muutosta ja sitten muutoksen tukeminen tai vahvistaminen on sitä, että me vahvistetaan, että se muutos menee käytäntöön. Ja näissä on sitten semmoisia, että nämä kuvaavat oikeastaan sitä niin kuin käsitteellistä yläkäsitettä, ja näähän ei mene lineaarisesti, vaan varsinkaan ketterissä muutoshankkeessa, vaan ne limittyy sitten tekemiseen, mutta jos me puhutaan niin kuin vaikka 5 vuoden niin kuin tämmöistä muutoshankkeesta, niin nämä on semmoisia asioita, mitkä vaan pitää tehdä, ja sitten me voidaan sovittaa se käytännön alemman tason tekeminen näihin jokaiseen vaiheeseen. Ja tämä on sitten semmoinen oikeastaan niin kuin oman ehkä ajatteluun ja tämmöisen niin kuin valmistelun tueksi, että on tiettyjä asioita, mitkä pitää valmistella ja mitä me otetaan toimeenpanon vaiheessa ja tämän tyyppisesti. On ehkä helpompi sitten hahmottaa sitä muutoksen läpivientiä. No sitten ihan lyhyesti, jos käydään vielä läpi, mitä nämä sisältää, niin oikeastaan valmisteluvaihe on niin kuin
missä me luodaan se kivijalka sille muutokselle. Eli ensisijaisesti tärkeintä on tunnistaa se muutoksen tarve. Miksi me ollaan tekemässä, miksi, mikä muuttuu nykytilanteesta. Ja sen sanottaminen niin kuin vision kautta, ja se vision sanottaminen ihan keskeistä, koska se perustelee sen, että miksi me tehdään sitä muutosta, ja se toimii myös sen muutosviestin ajurina, että miksi meidän on pakko tehdä tämä, miksi me halutaan siinä onnistua, ja niin edelleen. Ja sitten tietysti niin, että pitää olla se liiketoiminta, taloudellisuusajattelu sillä taustalla, eli mitä se tarkoittaa investointien näkökulmasta, mitkä ne vaikutukset on. Ja sitten toki myös se, että mikä meidän organisaation muutosvalmius on toteuttaa näitä muutoksia. Onko meillä omaa osaamista tähän, pitääkö meidän ostaa jotain ostopalveluja, jotain lisäkyvykkyyksiä ja tämän tyyppistä. Eli mitä se tarkoittaa, minkälaiset meidän nykyiset vaikka ICT-järjestelmät on, pitääkö sinne tehdä paljon muutoksia, tämän tyyppisiä asioita. Niin näitä tulee selvittää ja toki sitten tarvitaan myös ihan käytännön sitten muutosryhmä, joka sitten pystyy kädetsaavissa tekemään näitä asioita. Ja keskeistään myös sit sopii se johdon sponsorointi, eli kuka on se vastaava johtaja tai ketkä hoitaa sitä asiaa, ketkä raivaa sitä ja kuka on se niin kuin työn tilaaja, eli kuka haluaa, että me onnistutaan tässä muutoshankkeessa. No sitten toteutukseen liittyviä asioita, eli käytännössä tässä sitten pitää sopia se. Suunnitteluvaiheessa pitää valita se viitekehys, eli miten kuvataan toteutussuunnitelma, miten me hyödynnetään sitä valittua viitekehystä, miten me kuvataan ne kaikki kehittämisen tavat, välineet, työkalut, asiat, miten me viedään läpi se kokonaisuus. Ja sitten sen pitää kattaa keskeiset alueet siinä onnistamisen varmistamiseksi. Eli perinteiset tämmöiset projektisuunnittelun tietysti näkökulmat on hyviä, mutta sitten tarvitaan myös sitten se muutoksen jalkautukseen ja tukeen liittyvät asiat koulutussuunnitelmineen, tukisuunnitelmineen ja tämän tyyppisenä asioina, ja sitten tavallaan miten me viedään sitä viitekehystä ja tämän tyyppistä asiaa läpi, niin hyvin laaja kokonaisuus ja paljon erilaisia näkökulmia, mitkä pitää huomioida niin kuin perinteisen ehkä projektisuunnittelun lisäksi. Ja sitten niin, että suunnitelmahan ei ole tietysti staattinen, vaan sitä pitää pystyä myös päivittämään ja mukauttaa sitten sen matkan aikana. No sitten toimeenpano eli toteutusvaihe, ja tämähän on sitten se vaihe, missä me toteutetaan niitä muutoksia. Mielellään niin. Ja täällä on ehkä keskeistä näkökulmaa se, että meidän pitää se hallintopäätöksentekorakenne sopia, eli miten me johdetaan sitä muutosta, miten se, jos on linjaorganisaatio käytössä, miten se kytkeytyy linjaorganisaation johtoon, onko se yksi ja sama, ja jos on joku erillinen ryhmä tai tämän tyyppinen, niin sillä pitää olla tietty päätöksentekomandaatti, että ne pystyy toimimaan sen ympärillä. Ja sitten erityisiä vaaranpaikkoja näissä on, jos on hajautettu päätöksentekomalli, että on erillisiä ryhmiä, jotka vastaa tietystä osa-alueesta, niin miten varmistetaan niiden ryhmien yhteistyö ja tämän tyyppiset asiat. Eli se on oikeastaan ihan keskeistä sopia se ohjausrakenne, koska miten omia havaintoja mukaan, niin jos tuosta ei ole sovittu tai se on epäselvä, niin pieleen menee. Eli kellä on se kokonaisnäkemys sen niin kuin onnistumisesta ja mitä asioita se vaatii. No sitten tietysti hankehallinnan periaatteiden noudattaminen. Ja sitten se johdon pitää olla aktiivisesti mukana, tarkoittaa siis sitä, että se sponsoroinnin rooli pitää olla sovittuna hyvin tarkasti. Ja sitten toki myös niin, että seuranta, arviointi ja muutoksen hallinta koko aikana mukana, eli päivitetään suunnitelmia, reagoidaan havaintoihin, tehdään korjausliikkeitä ja tämän tyyppisiin. Siitä pitää olla myös sit sovittuna, että näin sitä toimitaan. No sitten on muutoksen tukeminen, vahvistaminen organisaatiossa, eli monesti ihan tämmöinen muutos, että kun jalkautetaan jotain, niin aluksi menee ehkä kaikki hyvinkin, mutta sitten se, että me halutaan aidosti muuttaa sitä käyttäytymistä pitkällä aikavälillä, että se muuttaisi vaikka organisaatiokulttuuria tai tämän tyyppistä toimintaa, niin pitää olla toimia, miten me tuetaan sitä muutoksen jalkautumista, ja se tarkoittaa tietysti, että viestintää pitää tehdä moneen suuntaan, pitää olla koulutusta tukea jatkuvasti, palkitaan tiimejä, jotka omaksuu muutoksen, tämän tyyppistä, nostetaan onnistumisia, juhlitaan onnistumisia, ja sitten meidän pitäisi jatkaa sen muutoksen seurantaa ja vaikutuksen arviointia. Eli kerätään dataa, palautetta systemaattisesti asiakkailta, käyttäjiltä ja muuta fiilistä asioita, ja käytännössä sitten sitä, että vahvistetaan ja parannetaan prosesseja ja asioita, mitä on tehty siinä muutoshankkeen aikana. Näin. Entäskö tässä vaiheessa sitten case-kuvaukseen? Tämä oli tämmöinen tosi nopea juoksutus. Ja tosiaan, jos ehditte yhtään kirjoittaa muistiinpanoja tai kysymyksiä, niin mä ehdottaisin niin, että käytäisiin tuon Riita-esittely nyt läpi, ja sitten voitaisiin vielä loppuun jättää noin 10 minuuttia sitten vaikka keskustelulle tilaa, niin voidaan sitten käydä vähän noita asioita tarkemmin läpi.
Kun... Voiko Riitta ottaa estraadin haltuun? Mä voin täältä jakaa vielä edelleen. Kiitos. Kun Esa otti minuun yhteyttä ja pyysi, että voisinko tuoda tänne jonkun muutoskeissin, jota mä tarkastelisin tutkijan silmin, niin sehän johti siihen, että mä päiväkausia lähdin niitä penkomaan päässäni läpi, että minkälaisia positiivisia ja negatiivisia keissejä tässä matkan varrella on tullut vastaan. Ja varmaan ymmärrätte hyvin, että suurin osa niistä oli hyvin negatiivisia. Eli helpoiten oli muistettavissa ne tapaukset, joissa oli tehty joku tietojärjestelmäintegraatio tai organisaatiointegraatio tai sitten tämmöinen henkilöstövähennysprosessi tai asiakaslähtöisyyteen siirtyminen tai digitalisaatio ylipäätään toiminnassa, joissa oli epäonnistuttu. Ja huomasin siinä, kun näitä kahlasin läpi, että niissä oli yleensä kaksi semmoista suurta vauriota, jotka mun mielestäni esti niitä menemästä kunnolla maalia. Toinen oli se, että psykologista perusturvallisuutta uhattiin tai sitä ravisteltiin sillä tavalla, että ihmiset menettivät psykologista turvallisuutta. Ja silloin kun näin käy, niin ihmisistä hän ei saa parasta irti. Ja sitten vielä, jos mennään vähän syvemmälle, niin kyllä siellä oli kysymys myös aika paljon niin kuin ihmisen kolmen tai neljän perustarpeen niin kuin, laiminlyönnistä, joka johti siihen, että esimerkiksi ihmisen autonomian tarve ei tullut tyydytetyksi, vaan päinvastoin. Eli sitä autonomian kokemusta heikennettiin näissä muutosprosesseissa ja projekteissa. Eli Esa tuossa jo kertokin, että ihmisten johtaminen näyttää olevan se aika keskeinen kysymys, joka ratkaisee, että onnistuuko ne vai ei nämä muutosprosessit ja projektit. No, sitten mä rupesin sitä penkomaan sitä onnistuneiden keissien laaria. Joitakin löytyi. Ja sieltä löytyi kyllä ihan kirkkaimpana timanttina, yhtenä kirkkaimpana timanttina tämä Tapiolan keissi. Mä sitten vähän niin kuin varovasti Esalta kysyin, että no miltä se näyttää, että jos mä nyt valitsisin tämän mulle hyvin mieluisan Lähi-Tapiolan Pohjanmaa-keissin, koska tunnen sen hyvin ja olen pystynyt seuraamaan sitä läheltä ja sitten olin siellä kyynärpäitä myöten savessa myöskin tutkimassa taannoin. Ja no Esa siinä sitten vähän ihmetteli, että miten tämmöinen yhteensattuma tuli, mutta ei sitten pistänyt yhtään hanttia, sen takia se on tässä. Eli multa ei ole tilattu tätä keissiä. Kerron sen kuitenkin. Eli mennään vähän taaksepäin. Mun tutkimusurallani yksi ehkä mielenkiintoisin prosessi on ollut tämmöinen Hermes-tutkimus, joka me Lappeenrannan teknisen yliopiston kanssa tehtiin yhdessä. Me tutkittiin 100 yrityksen henkilöstöjohtamisen tilaa, kehitystarpeita ja sitten peilattiin sitä henkilöstöjohtamisen tilaa, eli siellä muun muassa muutoksen läpiviennin prosesseja, toki kaikkia muitakin henkilöstöprosesseja, kuten rekrytointia ja niin edelleen, peilattiin ihmisten niin kuin henkilöstövoimavarojen tilaan. Ja sitä tutkittiin lähestymällä ihmisiä itseä, eli tehtiin laajat kyselyt ja selvitettiin ihmisten kokemusta omasta suoriutumisestaan, yksikön suoriutumisesta, oman osaamisensa riittämisestä nykyisiin tehtäviin, mahdollisesti tuleviin tehtäviin. Kysyttiin heidän työhyvinvoinnistaan, kysyttiin heidän työmotivaatiostaan, kysyttiin heidän käsityksiä viestinnän ja kommunikoinnin laadusta, heidän käsityksiään esihenkilötyön laadusta ja niin edelleen. Ja kun tämä oli ohi tämä meidän aineistonkeru ja tutkimus, niin sieltä 100 joukosta pomppasi epätodennäköisin ylös tämmöisenä timanttina. Koska silloin kun me mentiin Lähi-Tapiolan Pohjanmaahan tekemään tätä tutkimusta, niin me tiedettiin, että siellä on käyty massiivinen organisaatiouudistus juuri läpi. Eli oli yhdistetty lähivakuutuksen muistaakseni puolisen tusinaa tämmöistä paikallisyhdistystä organisatorisesti Tapiola-organisaation. Ja se on aika massiivinen muutos monessa mielessä, kohta kerron miksi. Ja me etukäteen tiedettiin, että yleensä silloin kun tämmöinen iso muutosprojekti ja prosessi on viety, niin se kyllä notkahduttaa ihmisten tunnelmia, hyvinvoinnin kokemuksia, työtyytyväisyyttä, monesti lisää lähtöherkkyyttä. Ja me ilman muuta odotettiin, että nyt meille
vaan käy näin, että kun se tutkimus tehdään myös tässä organisaatiossa, niin me tullaan saamaan sieltä aika harmaata tulosta. Mutta itse asiassa me saatiin sieltä parhaat tulokset. Ja nyt kun te katsotte tuota kuvaa, niin te näette tämän Bridgesin mallin mukaisesti nyt pientä hahmotelmaa hyvin vapaalla kädellä heitettyä, että missähän tilanteessa me ollaan siellä mahdettu sitten ihmisiä lähestyä, niin voisi ajatella, että siellä oltiin ainakin tuosta pahimmasta vaiheesta jo selvitty, että kun siellä päätösfuusiosta tuli 2012, niin ne tositoimet oikeastaan sijoittuu varmaan tuohon 2013. Ja vielä 2014 varmasti ollut jonkin verran pakka sekaisin, koska aina se muutoksissa menee, kun työprosesseja uudistetaan, työnkuvat muuttuu, päätösvaltasuhteet vaihtuu, pomot vaihtuu, tulee uusia positioita, joku lähtee. Niin se pahin oli voitettu, mutta me tiedetään kyllä tutkimustulosten valossa, että se vie 6 vuottakin, kun organisaatioita yhdistetään, ennen kuin siellä tilanne oikeasti niin kuin esimerkiksi organisaatiokulttuuri mielessä tasaantuu. No, kaikesta huolimatta tuossa jo 2015, me 2014 jalkauduttiin tuohon organisaatioon, 2015 oli aineiston keruut valmiit, niin ne tulokset oli häikäisevän hyvät. Eli siellä oli tyytyväisyys niin kuin oikeastaan niin kuin kautta linjan kaikkeen, sekä omaan suoriutumiseen, omaan osaamiseen, työmotivaatio oli piikissä, kaikki oli positiivista, mutta myös sitten tyytyväisyys esihenkilöiden toimintaan, organisaatioviestintään ja niin edelleen oli erinomaista. Seuraavalla sivulla nähdään sitten vähän siitä viitteitä, että minkälainen massiivinen muutos oli kyseessä. Tuolla Pohjanmaalla usein törmätään kielimuureihin, vaikka siellä nyt aika sujuvasti sen kanssa jo taaplataankin. Ja tässä tapauksessa esimerkiksi moni lähivakuutuksen näistä paikallisorganisaatioista oli ihan umpiruotsinkielisiä. Eivät olleet hirveästi tottunut suomeksi asioimaan. No, Vaasassa kyllä oli suomeksi ja ruotsiksi sujuvasti toimittu, mutta oli myös alueita, joilla suomen kieli oli erittäin vahvasti pääkieli ja ruotsi enemmänkin sitten siinä sivussa. Eli ensin piti opetella 2 kielellä sujuvasti asioimaan koko tässä uudessa organisaatiossa. No sitten toimintakulttuureissa oli paljon eroa ja myöskin ihan käytännön tavoissa palvella asiakasta. Sitten ehkä yksi semmoinen konkreettisin ero oli, että tietojärjestelmät oli ihan omanlaisensa ja erilaiset. No monesti silloin, kun organisaatio fuusio, niin kuin tässäkin kyseessä on, niin se rusikoidaan läpi sillä tavalla, että valitaan yhden yhdistettävän organisaation järjestelmä, joka runnotaan läpi siellä toisessa organisaatiossa. No tässä tietysti kaikki nämä paikallisyhdistykset oli käyttänyt lähivakuutuksessa sitä yhteistä, ja sitten Tapiolassa oli käytetty toista, eli 2 oli kuitenkin vain pöydällä, niin päätös oli, että kumpaakin viedään rinnakkain. Siihen saakka, kunnes Tapiolassa tulee tämä uusi uljas ja kaikkia koskeva järjestelmä. Eli päätettiin, että ei tehdä mitään välivaihetta, jossa pakotetaan toiset luopumaan jostakin. Ja se johti siihen, että joka ainoan ihmisen siinä organisaatiossa piti opetella tämä toisen osapuolen järjestelmä, koska siellä päätettiin, että tietyt tuotteet, tietyt palvelut tehdään toisen järjestelmällä ja taas tietyt toisen järjestelmällä. Eli kaikki joutui nyt tässä sitten niin kuin koulun penkille. Mutta tämä samalla oli yksi tämmöinen iso symbolinen teko siitä, että ei haluttu viestiä siihen organisaatioon, että nyt tämmöinen toinen ja tässä tapauksessa isompi Tapiola tulee ja jyrää teidät kaikki muut, vaan nähtiin, että tässä on nyt iso joukkue upeita, mahtavia asiantuntijoita, jotka yhdessä pystyy rakentamaan jotain todella ainutlaatuista ja parasta. Ja tämä symboliteko, että ei pakotettu toista osapuolta toisen järjestelmään, oli myös hirveän hyvä tämmöinen käytännöllinen väylä luoda aivan uudella tavalla verkostoitumista. Eli siellä pistettiin pystyyn massiivinen tämmöinen oppimisprosessi, jossa puolin ja toisin ihmiset opetti toiselle osapuolelle sitä omaa järjestelmäänsä. Siellä oli työryhmä, joka tästä kaikesta vastasi, ja siellä järjestettiin tämmöisiä tietynlaisia niin kuin oppimiselle suotuisia tiloja,
joihin ihmiset kerääntyi ja siellä sitä järjestelmää opeteltiin. Sen jälkeenkin tämä tuki oli hyvin organisoitu, siihen investoitiin. Ja kuinkas kävikään sen lisäksi, että ihmiset oppi sen toisen järjestelmän ja sillä tavalla myöskin tämmöinen ammatillinen osaaminen ja varmaan osaamisen kokemus vahvistui, niin siellähän sitten vaivihkaa ihmiset myös oppi tuntemaan toisiaan, verkostoitu ja myöskin niin kuin sai ihan oikeasti tämmöisiä apukumppaneita ja tuli yhteinen kokemus, että ollaan todella samassa veneessä. Seuraava sivu sitten näyttää vähän, että minkälaisten asioiden mä uskon itse nyt jälkeenpäin katsottuna vaikuttaneen, että miksi tämä oli niin onnistunut keissi, niin yksi oli se, että siinä vaiheessa, kun konsernihallinnosta tuli tietysti niin kuin Suomen laajuisesti tämmöinen tilaus, että nyt tämä joudutaan tämmöinen organisaatiomuutos ja uudistus alueittain viemään, eli se ei ollut itse todellakaan valittu, vaan se oli paineistettu ja tilattu, niin silloinhan semmoinen helposti tulee tämmöinen niin kuin yhdessä samassa veneessä olemisen kokemus, eikä sitä niin kuin paikallisjohdon syyttelyä tarvitse siinä tapauksessa ottaa niin kuin taakaksi muiden mukana. Mutta sitten tuolla Pohjanmaalla tehtiin semmoisia tiettyjä viisaita päätöksiä. Yksi oli se, että siellä selvästi rakennettiin muutoshallitus. Se oli tavallista suurempi. Siinä oli peräti 12 henkilöä. Ja mä tätä tilaisuutta varten tein 4 tarkistushaastattelua tässä viimeisen viikon aikana. Ja vielä näitä yksityiskohtia niin kuin kävin läpi ja varmistui siitä, että vaikka se noin muistan silloin tuntui suurelta tämä 12 henkeä, niin se kyllä oli perusteltu sen takia, että sinne valittiin myös niin kuin muutosprosesseista perillä olevia ihmisiä, jotka katsoivat vähän niin kuin strategisemmasta kulmasta asioita. Tietenkin siellä oli iso joukko omaa bisnestä tuntevia ja sitten siellä oli täydennyksenä sellaisia ihmisiä, jotka toi täydentävää osaamista niin kuin bisneksessä tapahtuville tämmöisille muutosprosesseille. Eli se oli niin kuin jälkeenpäin ajateltuna äärimmäisen rohkea ja nerokas veto rakentaa niin kuin selkeä muutoshallitus. Ja muutoshallituksen jäsen vahvisti vielä tässä puhelussa ihan äskettäin, että he myöskin tiedosti vahvasti olevansa muutoshallitus. Ei joku hallitus, joka tässä nyt vaan vetää niin kuin sivutoiminaan jälleen yhden ison muutosprosessin läpi, vaan he olivat siinä ihan siinä, voi sanoa, myrskyn silmässä. Sitten koottiin uusi yhdistetty johtoryhmä. Ja tämä tehtiin aika lailla myös puhtaalta pöydältä. Eli kun organisaatiot yhdistettiin, niin johtoryhmään haluttiin kummaltakin puolelta hyvä kombo tyyppejä, jotka lähtee viemään sitä uutta uljasta organisaatiota eteenpäin. No sitten siinä tapahtui tämmöinen luonnollinen vaihtuma, eli lähti tämän prosessin aloittanut toimitusjohtaja eläkkeelle ja valittiin uusi. No, kun tilanne oli tämä, mikä oli, niin silloin hallitus päätti hakea mahdollisimman selkeästi muutosjohtajan, mutta ei niin kuin me ollaan totuttu tuolla liike-elämässä monta kertaa ajattelemaan, että okei, sinne otettiin nyt muutosjohtaja. Se on nyt 3 vuotta ja se lahtaa siellä resursseja alas ja toimii tämmöisenä pyövelinä ja hoitaa likaiset hommat ja siirtyy seuraavaan. Vaan tässä tapauksessa haettiin muutosjohtaja, jonka katsottiin ja uskottiin olevan ennen kaikkea ihmisten johtaja, joka saa nämä kaikki ihmiset samaan veneeseen. Ja tälle muutosjohtajalle asetettiin niin kuin ihmisjohtamiseen liittyviä kriteereitä, mutta sitten myöskin tiettyjä kompetenssivaatimuksia, jotka ei olisi ehkä ollut niin kaikissa tilanteissa niin tulenpalavan tärkeitä, mutta tässä kun yhdistettiin juuri nämä organisaatiot, niin esimerkiksi sujuva suomen ja ruotsin kielen taito oli välttämätön, koska meillä oli täällä Vaasan alueella tosiaan osapuolia, joissa toimitusjohtajan piti sitä turvallisuuden tunnetta omalla viestinnällään tehdä myöskin ihan ihmisten äidinkielellä. Ja sitten yksi muu tämmöinen rakenteellinen temppu, mikä tässä tehtiin ja varmaan muuallakin ja on hyvin tavallinen, oli tämä työryhmien perustaminen. Eli perustettiin liuta työryhmiä, niihin valittiin monipuolinen joukko erilaista osaamista ja ehdottomasti niin, että
yhdistettäviltä osapuolilta oli tasapainoisesti ihmisiä mukana. Mutta mikä sitten kaikkein parasta? Niin tässä tapauksessa mun arvioni mukaan nämä oli ihan aidosti työryhmiä, joille annettiin ihan aidosti sitä äänivaltaa. Heille ihan aidosti heitettiin palloja, heiltä ihan aidosti tilattiin innovatiivisia ratkaisuja ja heihin uskottiin, heihin luotettiin. Nyt mä vedän tähän ihan pieneksi hetkeksi yhden epäonnistuneimmista muutoskeisistä, jota pitkään harkitsin, että käynkö sen tässä läpi. Siellä on tehty tämä ihmisten osallistaminen ihan by the books, että kun katsoo sitä projektisuunnitelmaa, osallistamissuunnitelmaa, niin voisi sanoa, että no tässä on ollut ihan pakko onnistua. No, surullinen lopputulos oli, että kaikki tehtiin todella kauniin näköisesti, mutta kaikki osallistamisvaiheet, esimerkiksi kun henkilöstö tuotti sähköisesti toiveita, kannanottoja, valintoja. Kaikki käveltiin yli iloisesti niin, että helisi. Eli siellä oli toimiva johto päättänyt etukäteen jo, mikä on lopputulos, ja kaikki tämä oli pelkkää teatteria, tämä osallistaminen. Mutta tässä tapauksessa LähiTapiolassa se osallistaminen oli todellakin aidosti kuuntelevaa ja arvostavaa ja aitoa. Ja tuossa on nyt pallukoissa sitten vielä yhteenvedettynä nämä keskeiset kulmakivet, minkä vuoksi minusta tämä onnistui, tämä samaa veneeseen ihmisten saaminen ja sitten vielä ankara niin kuin soutamisen halu. Eli kaikki veti niin paljon kuin ikinä sai itsestään irti ja sehän ponnahti sitten tulosmittauksissakin niin Suomen kärkeen ihan heti miten. Mutta tuolla on yksi palukka, mistä en ole sanonut mitään, ja se oli tämä johdon massiivinen jalkatyö. Tuohon maailman aikaan ei vielä ollut yhtä tavallista, että kaikki palaverit ja info käy ihan kädenkäänteessä näin netin kautta, vaan siellä se kävi ihan sillä tavalla, että Vaasasta esimerkiksi johtajat istu autoihin ja niitäkin muualtakin ja suhas edestakaisin tätä aluetta jostain Lohtajalta Kristinan kaupunkiin ja kävi henkilökohtaisesti kaikissa paikoissa puhumassa, kuuntelemassa, keskustelemassa. Ja viimeinen slaidi sitten on mun mielestäni kaiken ydin, miksi tässä onnistuttiin. Eli tässä on Desi ja Ryanin itseohjautuvuuden teoriaan linkitetty nämä onnistumisen kulmakivet ja minusta se näytti siltä ja näin me muutkin tutkijat, meitä oli 7 Vaasan päässä, niin keskusteltiin jo silloin sitä, että tämä ihmisen perimmäinen eli autonomian tarve voida vaikuttaa omaan työhönsä, tarve olla mukana, tarve olla toimijana eikä vain objektina, niin se toteutui aidosti. Ja toinen oli tämä aika vaarallinen asia tässä tapauksessa, kun järjestelmiä yhdistettiin peräti niin, että kaksi työkalua tuli kaikille, muutenkin monimutkaisia kuin ovat, niin siellä tähän osaamisen tukemiseen oikeasti panostettiin. Joten kaikki koki osaavansa vielä tuon muutoksen jälkeenkin, mutta myöskin siinä, että kun ihmisiä kuunnellaan arvostavasti, niin he myöskin uskovat omaan osaamisensa ja haluavat sitä rohkeasti ja riskejäkin ottaa vielä lisätä. Ja sitten tämä niin kuin ankara ponnistelu sen samassa veneessä olemisen puolesta, niin se tuli voimakkaana johdon puheena. Mä oon nähnyt slidesettejä, mitä siellä pyöri tuohon aikaan ja oon kuullut, mitä ihmiset on kertonut, mitä se johto sitten sanoo, kun se jalkautui autolla sinne johonkin Lohtajalle, niin se on ollut hyvin voimakasta me puhetta. Me ollaan nyt porukalla tässä, me voitetaan tämä haaste ja me tullaan Suomen parhaaksi, ellei maailman parhaaksi. Ja kylläpä se sitten tuloksissa on näkynytkin. Tässä oli tämä mun keissi. Kiitos, kun sain luvan kertoa. Kiitoksia ja loistavaa. Ja mun mielestä tässä esityksessä nyt niin nousi noin mun kertomat asiat. Eli se oli osallistava johtaminen, johdon sponsorointi näkyy hyvin ja sitten tavallaan niin kuin ihmisten osallistaminen ja kaikki muu. Eli oikeastaan nyt tämän keissin kautta tuli nyt sitten vähän ehkä vahvistusta tuohon teoriaan. Eli mitä tarvitaan, minkälaisia elementtejä se pitää huomioida, jos halutaan niin kuin muutoksessa onnistua. Ja meillä on tässä vielä 5 minuuttia aikaa, niin me ottaisin niin, että vilkastaisiin vähän nyt teidän niitä kyselyn tuloksia. Mä avaan tuosta ihan nopeasti tästä näyttää. Otetaan tuolta uusi sivu ja näkyy tuossa. Niin katsotaan, miltä teidän vastaukset näyttää.
Eli täällä olisi nyt sitten, ymmärrän mitä, näkyykö tämä muuten hyvin sinne, niin ymmärrän mitä muutoksella tavoitellaan, miten se muuttaa nykytilaa 4.1, ymmärrän miten muutos vaikuttaa omaan työhöni hyvällä tasolla, työnteko helpottuu, okei, vähän on tipahtavia, täällä näyttäisi olevan vähän hajontaakin vastauksissa, tuottavuus paranee, ainakin odotukset on, sielläkin on vähän hajontaa, työnantajakuva paranee, okei, tässä menee jo sitten vähän tämmöiselle vielä pienemmälle, ja sitten muutoksesta on tiedotettu hyvin, eli tässä on nyt sitten eniten hajontaa, ja selkeästi näyttäisi olevan vähän tämmöinen pienin arvo tälle, eli viestintä ihan keskeisessä roolissa, ja sitten ainakin koetaan, että itselle olisi tarvittava tiedot ja tarvittava. Tämä on nyt sitten johto ohjaa ja tukee, ja nyt sitten voitaisiin ihan nopea keskustelu käydä, eli kun käytin nämä kaksi esitystä läpi tässä, niin sitten voisi miettiä näistä näkökulmista, eli onko se johto vaikka aidosti mukana siellä muutoksessa, ja onko se sponsoroinut, ja onko se mukana, mutta mitäs jos käydään nyt sitten muutama minuutti ihan keskustelua, tai jos nousee jotain, niin ehditään vielä pari sanaa vaihtaa. Itse voin olla vähän ylikin tämän 10, jos siihen tulee, mutta nyt voisi olla sana vapaa. Kaikki kuunteli varmaan ihan haltioituneena esitystä, oli sen verran sujuvaa ja mielenkiintoista ja voisi sanoa, että aivan täyttä asiaa varmaan kaikki allekirjoittaa, niin ei ole ehditty laittaa paljon kysymyksiä, kaikki on vaan seurannut Joo, tämä oli esitystä. aika tämmöistä tykitystä nyt meidän osalta. Oli mutta aivan mahtava esitys, mutta sitten täällä on kuitenkin tämmöinen kysymys, että on nyt Esalle ennen kaikkea, eli että mikä sun viimeisin oppi on muutoksessa mukana olleen? Jos yksi pitää nostaa esille, niin mikä on sun niin kuin kruununjalokivi? Oppimuutoksessa. Kyse on sen, kyse on niin kuin sen hankala tiivistää yhteen, mutta kyllä se on se niin kuin johdon osallistaminen ja se ohjausmallin tekeminen. Eli se oma näkökulma tämmöistä, mikä voi mennä pieleen, on se, että onko se aidosti se johto siellä ohjaajan pallilla, sponsoroiko se, haluaako se tehdä sitä muutosta. Monesti organisaatiossa sen muutoksen toteuttaminen niin kuin allennetaan jonkun erillisen projektin vastuualueelle, niin sitten se tarkoittaa sitä, että on tämmöisiä vaaran paikkoja, joissa sitten se ohjaaja ei ole, tai niin kuin johtaja ei ole aidosti sen muutoksen ohjaajan pallilla, jolloin sen rooli voi muuttua tämmöiseksi niin kuin vähän niin kuin arviointiryhmäksi, että se rupeaa vain niin kuin seuraa ja kritisoimaan sitä, ja niin sitten ne voi tehdä tämmöisiä, sitten kun ne kokee, että heidän pitää kuitenkin nostaa sitä valtaa, niin sitten he kokee niin, että heidän pitää jotenkin puuttua siihen asiaan tai muuta, niin sitten tavallaan se menee ehkä sen niin kuin muutoksen kritisoimiseksi. Eli mun mielestä se tiivistetty oppi on, että kyllä sen niin kuin johdon pitää olla ja hengittää sitä muutosta ja draivata sitä joka yhteydessä ja puhua positiivisesti sen puolesta, niin se yleensä on se ehkä, vaikka keskeinen, toi on se ehkä keskeinen mun näkökulma, mikä pitää huomioida. No entäs sitten, miten Riitta kiteyttäisi tämmöisen kruununjalokiven, kun muutokseen lähdetään, niin mikä siellä on se johtotähti, jota pitää seurata? Niitä on useita, mutta mä sanon kaksi. Ensimmäinen on se, että siinä muutoksessa ihan oikeasti pitää olla järkeä. Organisaatioiden ihmiset on tänä päivänä niin valistuneita ja fiksuja, ja kun tieto on meillä kaikilla heti saatavilla, eli on aika vaikea enää niin kuin löytää sellaisia paikkoja, että voi niin kuin sanoa, että ne on tietämättömiä ja sen takia muutosvastarintaisia. Eli se järjen löytäminen siitä muutoksesta, niin se on ensimmäinen asia. Jos sitä ei löydä, niin ei saa motivaatiota millään. Ja toinen on tämmöinen resurssointikysymys. Niitä epäonnistuneita muutoksia läpikäydessäni niin huomasin, että niihin liittyy aina aika ankaria henkilöstövähennyksiä, ja ne on tehty kiireellä. Melkeinpä etunojassa on vähennetty väkeä ja sitten pakotettu se jäljelle jäänyt porukka ottaa jonkun muutoksen haltuun. Kumminkin yksinkertainen matematiikka sanoo, että mikä vaan muutos vie resursseja. Eli juostessa on vaikeaa niin kuin rakentaa taloa. Ja silloin kun ihmisillä on kaikilla kiire töittensä kanssa, niin sehän tarkoittaa, että mikä vaan muutos tarvii sitten muutamia tunteja, joitakin lisäkäsipareja, mahdollisesti työkuukausia. Jos ei sitä pikkusen jopa lisäresurssoida, niin se muutos herkästi ajaa karille. Ja unohdin sanoa, että tämä LähiTapiolan Pohjanmaan yksi onnistumisen avain mun mielestä oli se, että kun ei talous pakottanut, niin sieltä ei irtisanottu ketään, vaan kaikille vaivan kanssa onnistuttiin löytämään ihan oikeasti hyvä mätsi, eli tuottavat
työtehtävä. Ja myyjiä jopa lisättiin, muitakin ihmisiä lisättiin, mutta sen muistan hyvin, että myyjiä lisättiin. Syynä oli se, että sillä muutoksella aiottiin saada myyntiä voimakkaasti lisää, niin silloin tiedettiin, että ei sitä vähentämällä myyjiä ainakaan saada. Kiitos, on tosi hyvät kommentit. Varsinainen meidän webinaariin varattu aika alkaa olla lopuillaan, eli varmaan pannaan nauhoitus tässä kohtaa pakettiin, mutta